Moikka kaikille ja tervetuloa taas mun kanavalle. Kesäkuu on viimein täällä ja kisakausikin on saatu taas aloitettua, niin mikäpä olisi sen parempaa kuin tehdä tää mun In the Back video, mitä monet onkin jo toivoneet. Eli pidemmittä puheitta, eiköhän vaan mennä suoraan asiaan ja aloiteta perinteisesti mun puttiputtereista. Tällä kaudella mä itse asiassa vaihdoin mun puttiputteria mun monta vuotta kestäneistä luotettavista joutsenista Keystoneen. Mä en itse asiassa ole ihan varma, että minkä takia mä tämän muutoksen tein. Musta vaan talvella kun mä reenasin, niin mulle tuli semmonen fiilis, että mä voisin ihan hyvin kokeilla jotain muuta. Kun musta tuntui, että mun putit ei oikein suju. Ja sitten meillä sattui olla tämmösiä Keystoneja ja mä rupesin testailemaan niitä ja se oli aika pitkälti rakkautta ensisilmäyksellä. Ja nää on nyt sitten mun puttiputtereita tällä hetkellä. On tosi kivoja, kun nää liitää aika paljon. Ja muutenkin silleen tää on hyvä tää niinku käsituntuma näissä. Eli joo, Keystoneilla puttaan. Niitä löytyy puttitarkoitukseen 2 mun bagista aina. Sitten, koska 2 Keystonea ei riitä, niin pitää olla erikseen 1, millä mä teen lähäreitä ja putteriheittoja, koska tällä hetkellä mulla ei ole bagissa yhtään joutsenia, kun mä tosiaan korvasin ne näillä, niin tää nyt ajaa sen heittojoutsenen virkaa sitten. Eli joo. Sitten mun heittoputtereista löytyy myös vanha tuttu kilpi. Tää on ollut mun bagissa jo aika pitkään ja tää on luotettava. Täällä saa semmosia suht pitkiä hyssälähäreitä tehtyä, lähinnä semmosia loivia hyssejä. Tää on tosi kiva, kun tää on luotettava ja tää on palvellut mua monta vuotta hyvin, niin mitäpä sitä turhaa hyvää vaihtamaan. Sitten vielä löytyy heittoputtereita. Täällä on kans vanha tuttu Kannel, josta mä tykkään tosi paljon ihan just sen takia, että sekin on kilven tavalla tosi luotettava. Eli mä vaan heitän tän, niin kuin mä tiedän, että mä tän osaan heittää ja se tekee just niin kuin se tekee. Tää on tosi hyvä tuuleen, tää on sen verran vakaa. Ja Kannel ei niin kuin tuota mitään ylimääräisiä yllätyksiä tai ongelmia. Luotettava kiekko, jolla saa tehtyä vähän jyrkempiä hyssejä. Siinä oli kaikki mun bagin putterit ja siirrytään vaan suoraan tänne alariville, mistä löytyy mun midariosasto. Tällä hetkellä mulla on bagissa 2 tursasta. Tää sininen on vähän alivakaampi. Tällä mä saan heitettyä semmosia aika kivoja jyrkkiäkin antsoja, jotka liitää paljon ja ei ihan kauheasti tarvi voimaa. Ja sitten tää pinkkivalkoinen on vähän vakaampi, jolla mä heitän suoria heittoja tai loivia antsoja. Eli siis tiivistettynä tursas on mulle semmonen tosi kiva liitävä, suora kautta vähän antsahtava midari, joka on kans luotettava ja se tekee suunnilleen mitä mä sen haluan tekevän, ellen mä sit heitä sitä kauheeseen vastatuuleen, jolloin saattaa tulla vähän epämiellyttäviä yllätyksiä. Sitten seuraavaksi mun bagista löytyy uusi tulokas, tää on Fuse. Tää on vähän niinku tursas, mut niinku mun käsituntumalla jotenkin kivempi. Et yleensä jos mä arvan, että heitän mä Fusea vai tursasta, niin mä valitsen Fusen. Tää on kans aika suora midari. Tää on ehkä mun kädellä pikkasen vakaampi kuin tursas, eli tää ei flippaa ihan niin helposti. Mutta mä saan tällä kans heitettyä semmosia kivoja antsoja, jos tulee tarvis. Mut Fuse on just tämmönen, että mä rupesin tästä talvella taas treenailla testailemaan. Ja se kyllä meni ihan suoraan mun bagiin. Tää on vaan niin kiva liitävä, suoraan lentävä, jolla saa hyviä pitkiä midariheittoja, jotka on kuitenkin varmempia kuin sitten driverilla repiminen. Joten sen takia mä tykkään Fusesta. Sitten toinenkin mun bagiin tällä kaudella saapunut Kore. Mä rupesin testailemaan tätä samoihin aikoihin kuin Fusea ja tääkin meni kyllä ihan suoraan mun bagiin. Tää on pikkasen vakaampi kuin Fuse, eli vaikka tää niinku liitää samalla tavalla, niin tää on ihan inan vakaampi. Tää ei taita niin herkästi yli ja mä saan heitettyä täällä kans semmosia kivoja loivia hyssejä, jos mä laitan sen pienen hyssekulmaan. Eli kivasti liitoiva vähän Fusea vakaampi midari. Kelpaa mulle hyvin. Sitten taas vähän tutumpia kiekkoja. Täältä löytyy mun Flexibutsi. Tää on ollut mun bagissa aika kauan ja mä en tiedä, tää on vaan niin hyvä kiekko jotenkin.
Et vaikka mä en muuten niinku discraftia oikeastaan heitäkään, niin tästä mä en oo kehannut luopua, koska tää on tosi kiva alamäkiheittoihin, tää on helposti hallittava, täällä on hyvä tehdä loivia hyssejä. Tää on vaan niinku hyvin hallittavissa oleva kiekko, jolla mä saan kans vähän pituutta heittoihin. Tää on yksi mun lempparimidareista heittää ja sen takia se on varmaan pysynyt mun bagissa näin kauan. Ja sit vielä löytyy midariosastolta laulaja. Ja tää on mun vakain midari, joka on just hyvä siihen tilanteeseen, jos tuulee paljon tai tarvii jyrkkää hysseä heittää, mihin ihan ei kannel riitä, niin silloin mä valitsen laulajan, koska tää ei kyllä flippaa mulla yli, että sitä ei tarvitse pelkää ja tällä mä saan heitettyä tosi hyviä hyssejä ja tosi luotettavia heittoja. Et mulle monissa kiekoissa tärkeää on se, että ne luotettavasti tekee sitä, mitä mä haluan niiden tekevän mun heitoilla, ja laulaja on taas hyvä esimerkki semmoisesta luotettavasta kiekosta siinä tilanteessa. Eli vakaa ja hyvä hyssekiekko. Okei, eli ihan täältä driveri-osastolta multa löytyy tämmönen tosi alivakaa Diamondi, joka me ollaan ostettu käytettynä. Mulla itse asiassa oli itselläkin tämmönen ihan samanlainen, joka oli tosi monta vuotta vanha ja just semmoiseksi täydelliseksi hakattu. Mutta sit mä heitin sen Jenkeis Emporiassa järveen harkkakierroksella. Ja se oli vähän surullista, koska sit se ei ollut mua auttamassa mun kisakierroksilla ja se oli pieni kriisi, mutta onneksi sit Suomeen takas tullessa me löydettiin tämmönen samanlainen. Ja tää on nyt ollut ihan pelastus, koska tää on niin alivakaa, että tällä saa heitettyä tosi kivoja antsoja, semmosia tosi jyrkkiäkin. Niin kun, tää on vaan niin hyvä antsakiekko. Joo. Sitten löytyy lisää Diamondeja. Täällä on 2 kappaletta, samat mitkä mulla viime vuonna oli. Viime vuonna nämä toimi mulla vielä tosi hyvin niin kuin suorina kiekkoina, mutta nyt kun on tullut vähän lisää voimaa heittoon, niin nämä alkaa mulla flippaamaan jo aika paljon, etenkin tää pinkki. Mutta näillä saa heitettyä semmosia tosi kivoja, loivia antsoja. Ja siihen nämä on kyllä edelleen tosi hyviä. Tai sit jos on vastatuuli tai jotenkin muuten vaan tuntuu, että ei lähde ihan kunnolla, niin nämä on kyllä kivoja siitä, että nämä liitää ja näillä saa distansseja aika vähälläkin voimalla. Et sen takia mä oon edelleen pitänyt Diamondit mun bagissa, koska ne on siinä mielessä luotettavia ja hyödyllisiä kiekkoja ja hyviä työkaluja mun tasoiselle heittäjälle. Sitten Diamondien jälkeen täältä löytyy pari kappaletta jadeja. Tää punainen on vähän alivakaampi ja tää on pikkasen vakaampi, mutta mä en ole ihan varma, että onko näissä enää ihan niin iso ero kuin alkuun oli, koska tätä mä oon hakannut jo aika paljon, koska se on tullut hyvään käyttöön. Ja siinä missä mä käytin viime vuonna jadeja aika pitkälti hyssäkiekkoina, niin tänä vuonna ne toimii mulla suorina drivereina. Eli nää on vähän niin kuin ottanut viime vuoden Diamondin paikan nyt. Koska mun heitto on kehittynyt sen verran, että mun on hyvä heittää näitä. Nää ei flippaa ihan niin herkästi kuin esim. Diamondit, mutta nää liitää silti ja näillä on tosi kiva heittää semmoista suoraa heittoa. Tai sit vaikka vähän loivaa hysseä tai joskus jopa hysseflippiä. Niin nää on monikäyttöisiä ja kivoja luotettavia suoria drivereja. Sitten jadejen jälkeen mun bagissa on pari uutta tulokasta, eli 2 safiiria. Ja näistä mä olin tosi innoissani silloin kun ne tuli, että mulla oli lahjakortti käytettävänä ja mä tilasin sillä näitä safiireita yhden jokaisessa muovissa. Ja mun bagiin on jäänyt nyt nämä 2, eli Opto Chameleon ja sitten ihan perus Opto. Ja mun kokemuksen mukaan tää Opto on pikkasen alivakaampi ja tää on ehkä vähän vakaampi. Ja mä tykkäänkin sen takia heittää tätä vähän enemmän. Mut siis nää on vähän niin kuin jaden ja vandalin yhdistelmiä. Et nää on niin kuin silleen suht vakaita, mutta nää on kans liidokkaita. Et nää on esim. Mulle tosi hyvin heittää vastatuuleen silloin kun mun muut kiekot kippaa, mutta mä tarviin distansseja, niin silloin safiiri on tosi hyvä valinta, koska silloin mulla ei ole niin isoa kippaamisvaaraa ja mä pääsen silti pidemmälle. Ja siitä mä tykkään safiireista tosi paljon. Näitä mä en ole vielä kerinyt heitellä ihan niin paljon, mutta oli nää ihan selkeät, että nää tulee mun bagiin tälle kaudelle kumminkin, koska nää on tosi hyvä lisätyökalu mun muiden kiekkojen lisäksi. Sitten vielä viimeisenä löytyy viime kaudella tuttu Vandali ja tää on vakaa. Tää ei ihan kauheasti niin lennä mulla pitkälle,
Mutta tää on luotettava kiekko. Tätä mä en saa herkästi taitettua yli, paitsi johonkin ihan älyttömän vastatuuleen, mutta tosi harvoin. Ja tää on kiva, kun tää on sen verran vakaa mun kädellä heitettäessä, että mä saan heitettyä täällä hyviä hyssejä ja just luotettu, että tää ei kippaa yli. Ja joo, Vandali on mun hyvä hyssedriveri. Ja siinä taisikin olla mun bagin sisältö tältä vuodelta, että pieniä muutoksia on tapahtunut, mutta pääpiirteissään se on aika samanlainen, mitä se viime vuonna taisi olla. Mut joo, niin kuin yleensäkin, jos teillä on jotain kysymyksiä tästä tai haluatte tietää jostain kiekosta enemmän tai muuten vaan kertoa mielipiteenne tästä videosta tai jostain muusta, niin kertokaahan kommenteissa, mä siellä vastailen teille. Ja jos tykkäsitte videosta, niin pistäkäähän peukut pystyyn ja vinkatkaa teidän kavereillekin, jos niitä kiinnostaa nähdä, että minkälaisella bagilla mä tällä kaudella heitän. Ja nähdään radoilla. Muistakaa, että tytötkin fribaa.